Moro taas kaikille, Miro tässä, tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä oon täällä Aartin kanssa. Ja... Moro taas kaikille, Aartti tässä. Tänään mä oon täällä Miron kanssa pelaamassa vähän VR-pelejä ja mitä pelataan? Pelataan nimenomaan niitä pelejä, mitä mä sanoisin mun ekas VR-videossa, että mä en halua koskaan pelata, eli VR-kauhupelejä. Oh hell no! Meiltä löytyy täältä The Impatient, The Persistence ja Until Dawn. Rush of Blood. Ja näitä kaikki kolme pelataan tänään vähän vuorotellen. Molemmat pääsee kokemaan paskahalvauksen ja... Odotan innolla. Kyllä, mä en. Ja se on niin kuumottavaa, kun sä et näe niinku... Kaikki sun ympärillä on sitä peliä. Sä et näe mistään sitä niinku näytön rajaa tai... Hauskaa tossa se, että mä en oo koskaan testannut VR-laseja. Nyt aloitetaan. Siis mua kuumottaa nyt katsoa tätä tosta näytön, vaikka mulla ei ole nää lasit päällä. Musta tuntuu, että nää linssit on huurussa, kun mä kuumottaa nyt niin paljon. Mitä ne linssit voi olla huurussa? Vai? Jos hikoilee niinku sit silmien alue. Hikoileeko sun silmien kautta? Todellakin. Sitten sanotaan itku. Hyvä, mä en halua tehdä tätä. Musta otetaan näistä peleistä vähiten kuumottua. Voiko tämmönen skifi-juttu olla niin kuumottua? Voi. No ehkä voi. Mulla on tosi hienot kädet. That's me. Mitä? Tiedätkö minkä takia mä halusin aloittaa tää peli? No. Koska kun me vaihdetaan, niin silloin tää peli lähtee kunnolla käyntiin ja sulle jää niin kaikki. Ota sitä hyvää. E-bag. Nyeh! Nyt kun kuulin sen hengityksen, mä... Okei, moi. Kato, mitä sä teit. Me kuoltiin. Aa. Oho. Tää aika siistii. Mikä? Että tämä mappi on nyt erilainen, kun mä kuolin. Mä kuulin hengityksessä. Moi. Kunnon pieksentö. Kuka siellä on? Mitä helvetti? Ui saa. Eihän tommoset ilmiöt voi saa ampua. Mun heiltyt on vähän vähissä. No on ne vähän joo. Ei! Tiedätkö, mikä voisi olla hyvä puolustuskeino? No ase. Oi, oi. Sokee. Tuutis mä gymille? Joo. Nice. Tänään gymille. Tänään revitään. Tänään revitään ton niskat pois. Niskapäivä. Voi meikä sanoa, että tää ei aika rippen. Se venyttelee jo. Ai. Sä ootko ihan persästä? Nice. Oho. Ah, se on yksi, siinä on yksi panos. Mä tiputin sen, kun sillä on panos. Tää on oikeesti kolme ulotteen. Sinun tyyppi. Sinä olet, ei, oh shit. R2. Mitä? Parempi on niin eskerto. Varas lattia. Et. Et varoitukset. Ota siitä. Ei jumalauta. Mitä tästä tulee näin kuuma? Sniikka sen taakse. No se näki mut jo. Ei. Ota siitä. Ota hyvä. Uudelleen. Nyt se kuolee. No, niin mikä tässä pelissä on se idea? Mä kuumottaa niin paljon, että mulla on mennyt kaikki noita puheet ohi. Vähän sama, mene sinne. Joo, vissi, mene tonne. Joo, joo. Joo, joo, totta kai. Taskulampu. Kokeile. Mistä? Tosiaan avulias. Oh fuck! Mitä? Siellä meni tyyppi. Ei mennyt, sä näet omias. Ai mikä tossa seisoo tossa edessä? En mä näe mitään. Ui, ui. Tän takia mun ei sitten pelätä toisena, koska nyt me ollaan tässä paikassa, missä on helvetin pimeet. Harmi. Ei! Ei, ei! Mitä? Okei, nyt mennään läpi tää kopeli. Okay. Tää tuntuu siltä, kun ois oikeesti jossain painajaisessa. Ei! Siin pitää näkyä se. Se kuulis. Ota sitä! Näin. Noin. Hello. Oi, oi. Tää tuntuu siltä, että oikeesti tappinista vastaan. Noniin, terve. Kun on Black Ops. Oi! Ai! Ai ei! Mitä? Missä? Voi! Voi! Oh! Oh oh! Morjes! No nyt seuraavaksi pelataan Until Dawn, Rush of Blood. Mä pelaan ekan. Mä pelaan sitä vikaa sitä ekan. Ei. Joo moro! Joo moro! Ei helvetti. Joo. Joo, ei. Ei, mä en oo. Aina mikä on piristää, tää kiva musiikki tää. Joo, se on varmaan tosi kiva. Joo, no niin just. Terve. Toikin varmaan muuttuu joskin hirviöksi kot. Piu, piu, piu. Moi. Kato. Nice. Dää. Tää meni tässä mammoita ankkoja tässä 10 minuuttia, me vaihdetaan sitä kunnon... Niin, tää on niinku tutorial tää sun... Nää asemekaniikat on vielä hyvät. Nice! Mä oon joku vauva. Nyt tuntuu
Oh shit! Mitä tää? Mitä? Okei, okay, joo, tää on oikeesti. Wow. Oh hell no. Ammuksen. Ei toi toi! Joo, moro. Okei, okay, nyt musta tuntuu, että nyt se alkaa. It's over. Ei. Joo! Ah! Ah! Moni. Okei, okay, nyt on oikeet panokset. Joo, tosi kiva. Looks like we're on the wrong path. Yeah, no shit! Ah! Joo. Okei, okay, mä vihaan tämmöset musiikissa kauhupelit. Ding, ding, kaikki on hyvin. No ei ole. Tää on niinku Bag of Zombie. Äiti! Tää on se ignoras, mutta okei. Okay. Just like real life. Mitä? Miks se kuolee? Anna tulla. Se on veitsi. Ei enää. Ah. Sitä myrkky niinku haittaa mua. Ei. Ei. Nyt voisi olla sun vuoro. Ei saa. Miks mä otan tänne? Tää maailma on liian juoma. Joo, moro. Ei jum... Ei jumalauta. Ei juma... Joo, ei. Ei juma... Kato, kun mä en pelästy, niin puissaa. Pelkäät se pekonia? En pelkä. Juu! Miira on mun pakottanut. Ui! Mä en sitä. Ui! Ei, kato, nyt sä pääsit tunteessa. Ei, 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 ei. Kato, nyt se tuntuu. Mä tykkään vuoristoradas muutenkaan. Ai, ai! Ui, mitä? Ui! Nyt meni oudoksi. Ui! Mä oon oikeesti ihan sekas, mä en tiedä miten päin mä oon. Siis mä en tiedä, mä tuun kokea mitään tällaista mun elinaikaa. The future is now old, no, man. No niin onkin. Oh! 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 Älä ampu virte! Minä olen Salamets. Miltä tuntuu, kun linnutkin vielä asua? No ei hirveen hyvä. Valitsen sinut. Tää tulee ihan saleen niitä hirviä, mitä Until Dawnissa oli. Kiitos. ei mitään. Joo, moro. Ei, nyt tapahtuu jotain niin hauskaa. Mä oon vegaani valitettavasti. Mä en voi tulla tänne. Mut siltä sä ammut niitä. Juu, näyttää aika kivoa tää terättä, siellä sen typää sun naama. Ai juu. Eihän ne edes liiku. Niit tulee lisää. Niin tulee. Ei juu. Okei, tää oli paremmin kuin se eka. Hei. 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 Hei! Mä oon varmaan piilottu. Noissa pöydällä. Ne loput 757 sukupuolta. Ei jumalauti, tulee sitä kiduttaa mua. Se on mukava näköinen mies. Sä tulit kaapista tulos. Mä oon niin ylpeä susta aidot. Kiitän. Kato. Oho. Hei. Hello. Suzanne. Always good to see your face. Think a girl like that would ever give me the time of day? Tuhos se. Ei. Tuhos se. Oi. Mitkä mekaniikat. Ne on oikeesti aika siisti. Niin onkin. Joo, moro. Sulla on muuten väärässä käsissä. Niin onkin. Älä huuda. Ei toi nyt reilu. Tässä on mitään järkeä. Ei, mä en oo ihme. Nebu takaisuussa. Hei, painaa ihan lappu. Woohoo! Se olisi helppo, että mä tietäisin, kun mä oon. Niin. Juontsa. Kauheen ennakkoluulun. Se voi olla ihan mukava poika. Ois oikeesti se silleen. Mä en halua pelaa sitä taas, menee sinne. Ai sen käytävä. Niin. Se oli pahin jumpscare näissä peleissä tähän mennessä. Oho. Mellakka päällä. Oh hell no. Se ei kuulosta ihmiseltä. This is serious. Alright, that's it. Lights out. Tää! Täällä on zombie break. Joo, lights out! Ei, moro. Ei, mä en. Voidaanko lopettaa? Ei. Ah. Ei, mä en halua. Mä en halua kääntyä. Mitä? Se on takana. Miksi sä luulet sen takana jotain? Kuka muukaan tuossa hakannu? No en mä tiedä, hakkas mua kukaan. Mä tästä kuumassa asia. Why are you doing this to me?
Hei hei. Why are you doing this to me? Sinun täytyy rauhoittaa. What the hell is wrong? Are you trying to get us killed? Mitä? Joo, okei, nyt mä lopetan. Ei, kun sä oot käytämässä. Ei. Joo, nyt. No mennäänkö makaamaan siihen? Juu. Ei mennä. Joo! Mitäs teillä menee? Oli tää ihan hauska kokemus tota. Oli aika siistiä. Oli tää aika siistiä. Mä en kyllä ymmärrä, missä kaikki haukkuu VR-juni, koska mun mielestä tää oli kyllä aika tosi hyvä tää VR-kokemus ainakin tänään. Mut joo, tää video oli tässä. Jättäkää liikaa tällä videolla, jos tykkäsit Megatema mun kanava. Jos te oot tehnyt niin, kiitos Aaretille, oli erittäin hauska. Kiitos kokemuksesta. Ja menkää seuraa mun IG:ssä. Se on moro.